aviovaimoksesi, rakastaaksesi häntä yötä ja vastoinkäymisissä. Näiden todistajien läsnä ollessa kysyn sinulta, Satu Sinikka Pitkäkangas, tahdotko ottaa tämän Ari Pentti Juhani Hilpysen aviomieheksesi ja rakastaaksesi häntä myötä ja vastoinkäymisissä? Eiköhän mä Oletko sä, Satu Askon tytär, valmis olemaan Ari Arkonpajalle kiltti ja lisäksi komentelematta taikka moittimatta häntä, kuitenkin pitää hänet ojennuksessa, jotta perheen harmonia säilyisi? Kyllä. Ootko sinä, Ari Arkonpoika, valmis osoittamaan aviosiipallesi Satun Askon tyttärelle rakkautta ja nöyrtymään hänen edessään, kuitenkin itse muistuttaen, että justiinsa nöyryyden kautta kulkoo henkisen kasvun polku. Vastattuanne näin kumpikin kohdatanne myöntävästi teille tehtyyn kysymykseen totean teidät aviopuolisoiksi. Satu ja Ari, ottakaa nyt liittoni merkitse. Sormukset toisiltanne. Sormus on niiden lupausten symboli, jotka te tänään teette toisillenne. Pitäkää sormusta muistutuksena tästä hetkestä, jolloin tulevaisuuden toiveenne ja pyrkimyksenne yhdistyvät. Teidät on nyt vihitty avioliittoon, puolisoina olette keskenään yhdenvertaiset. Osoittakaa avioliitossa toinen toisillenne rakkautta ja keskinäistä luottamusta sekä toimikaa yhdessä perheen hyväksi. Puhukaa keskenänne. Kertokaa toisillenne tunteistanne välttäen pelkkää vihjailuja ja siitä seuraavaa pettymystä, kun viesti ei mene perille. Opetelkaa ottamaan toistanne sanat vastaan ilman, että ylpeytenne siitä kuoletaan. Muuten menee persilleen. Ja seuraavaksi on sitten viikinkivalssi heidän kesken, että olkaa hyvä. Hyvä teksti.
niin otetaan se totta kai. Urvouksessa. Totta kai mallia nuorelle Sarille, josta tuli.